lumista aamua, toverit. Niin, joo. Nyt kun se minun onneton... Mikä se nyt oli? Hetkinen. Tämä ei olekaan niillä loppumattomilla ammuksilla, vaikka luvataan kovasti, niin onneksi tulin tänne suorittamaan tehtävän, niin löysin tällaisen. Two shot laser rifle. Tehdään siitä laserpistooli, niin mä saan uuden Uber-aseen. Mä olin jossain näkevinen täällä Weapons Workbenchin siellä. Ei kai nyt enempää näitä. Ei oo. Puuhataan. Jack of all trades, aren't you? Joo, mä oon meidän pitäjän MacGyver. Okei. Muzzle. No. Ei. Vai olisiko toi hyvä? Poor accuracy, poor range. No, joo, ei. Olisiko tää nyt kuitenkin vähän sellainen sisäiset lohstat kuitenkin käytetään, niin se on sitten ja refleksi sight. Joo, jep. On nyt tarpeeksi tavaraa mukaan tehdä nää. Full stock, ei. Sharp, joo, toi. Se on hyvä. Noniin. Mitäs muuta? Automatic. Ei sniperin tehdä. Joo. Jep. Ja sitten mitään standardia kuin overcharged. Noniin. Siinä on hyvä sarjatuliase. Ja sitten nimeämme sen uudelleen. Töp. Chip. Ja JNZ. Noin. Okei. Et siitä. Olis täällä tavaraa. Nää kannattaa aina tarkistaa. Katoo, siellähän on vaikka mitä. Joo. Otamme talteen. Nää kannattaa aina tarkistaa kaikki työpaikat. Niistä löytyy vaikka mitä kivaa. Nyt inventory ja missä se nyt oli? Two shot. Tehdään siitä favoritti, eli Q. Sandman. Laitetaan nyt plasmapistolin tilalle sitten. Onko tämä hieno? Oho. Oho. Pikkusen on rekyyliä. Joo, okei. No. Ehkä päästään kokeilemaan sitä tosi toimissa, mutta nyt minä tästä jatkan seuraaviin seikkailuihin ja ei siinä. Tällainen pikku väliklippi tähän. Se on modo.